No niin, tervetuloa koerakentaja-videon pariin. Eli edellisellä videolla rakensimme kurssin kurssirakentajan avulla ja tuotimme siihen kurssikuvittajan avulla kuvat. Ja nyt me halutaan kurssiin luoda kysymyksiä ja pieniä kokeita. Ja se onnistuu kätevästi koerakentajan avulla. Valitaan täältä tämä tekoälytyökalut ja sieltä koerakentaja. Painetaan tosta. Ja valitaan tämä meidän kurssi, viestintätaitojen parantaminen, käytännöt ja käsitteet. Klikataan noin. Ja tässä näemme meidän kurssin kaikki luvut ja kappaleet, joihin voimme ruveta generoimaan kokeita. Tässä tosiaan valitaan kieli, otetaan nyt suomi, kun suomenkielinen kurssi, tai tuohon voi kirjoittaa käsiinkin kielen. Kysymystyyppi, niitä on 4 erilaisia. Valitaanpas tähän ensimmäisen lukuun vaikka yksi monesta valinta. Tähän voimme määritellä, kuinka monta kysymystä tulee. Pidetään se tuossa 2, eli 2 kysymystä. Tästä otetaan tekoälymalli, minkä avulla kysymyksiä alkaa generoida. Lämpötilaa voi säätää tuossa ja jätetään se 1, ettei rupea ihan hulluttelemaan tämä. Ja sitten vaan painetaan luo kysymykset nappulaa. Ja tällaiset kysymykset se loi. Eli tuohon lukuun ja kappaleeseen liittyviä kysymyksiä on pari kappaletta AI nyt luonut. Eli tuolla vihreällä näkyy oikea vastaus ja nämä punaiset on sitten vääriä vastauksia. Tosiaan kysymykset voi luoda uudelleen. Tai sitten jos tuntuu siltä, että nämä on oikein hyvät, niin painetaan lisää kurssiin kohtaan. Ja sitten mennään takaisin. Otetaan täältä uusi kappale ja siihen myös kieleksi suomi. Otetaan kysymystyypiksi tällä kertaa tosi kautta epätosi. Luodaan tuosta kysymykset painamalla luo kysymykset kohtaa. Ja tähän tulikin vihreällä näkyy oikea vastaus ja sitten punaisella näkyy väärä vastaus. Näemme myöhemmin sitten, että miltä se näyttää tuolla kurssissa. Sitten takaisin voimme ottaa taas uuden kappaleen. Eli joka kappaleelle voimme tällä tavalla generoida sinne sivun alas tällaisen kokeen. Otetaan tällä kertaa tuo täytä tyhjät kohdat. Ja näiden kysymyksen avulla voimme vaikka määritellä, että pystyykö kurssin suorittaja siirtymään seuraavaan lukuun ja kappaleeseen. Eli täytyy tehdä ensin tehtävä, jotta pääsee etenemään. Eli täällä näkyy nämä tähtien välissä olevat kohdat, mitkä pitää sitten kurssin suorittaja itse osaa kirjoittaa. Mutta tämänkin näemme sitten valmiina siinä kohta, kun ruvetaan tarkkailemaan sitä kurssia. Eli aina tietty sana, mitä haetaan. Siihen on nyt määritellyt AI, että siihen kelpaa saman tyylinen sana. Ja tämä näyttää ihan hyvältä, niin lisätään tämän sinne kurssiin. Painamalla lisää kurssiin kohtaa. Tehdään vielä yhteen kappaleeseen kysymykset. Painetaan luo kysymykset. Otetaan suomi taas täältä ja otetaan tämä raahaa sanat kohta. Raahaa sanat kysymys tällä kertaa. Ja antaa AI generoida. Ja tällaiset sanat AI nyt generoi. Tällä nämä tähtikohdat näyttää just, että mihinkä tiettyyn kohtaan pitää mikäkin laatikko sitten siirtää, mutta kohta näemme tosiaan sen kurssissa. Lisätään se kurssiin. Ja näitä tosiaan voi joka kappaleelle laittaa, mutta siirtykääs katsomaan nyt hieman, että mitä se näyttää. Eli avataan täältä valikosta Learn as LMS. Valitaan meidän kurssi täältä, viestintätaitojen parantaminen. Ja painetaan tallenna. Ja sitten avataan täältä tämä kurssi. Ja tässä näkyy nyt ensimmäinen luku. Ja ensimmäisen luvun alle onkin tänne tullut tämä kysymys. Mikä seuraavasta ei kuulu aktiivisen kuuntelun keskeisiin tekniikoihin? Mikähän se tekniikoihin kauheita nyt pitäisi tietää? Pitäisi sitä tekstiä aiemmin lukea. Painetaan toistuva keskeyttäminen. Sepä oli oikein. Mitä se tarkoittaa SPI-mallin rakentavassa palautteessa? Minäpä veikkaan, että se on tuo tilannekäyttäytyminen ja vaikutus. Ja sepä olikin oikein. Hyvää työtä, jatka samaan malliin. Tähän voisi hyvin asentaa sitten, että pääset etenemään vasta, kun olet saanut oikein tämän tehtävän. Siirrytään seuraavaan kappaleeseen. Täällä onkin kysymys tullut, mitä tehtiin AI-avulla. Konsonanssi syntyy, kun verbaalinen ja non-verbaalinen viestintä tukevat toisiaan. Painetaan oikea ja sitten tarkista. Kato, oikein meni. Yes. Sitten siirrytään taas seuraavaan kappaleeseen. Ja täällä on tämmönen täytä puuttuvat laatikat kohta. Ennen kuin kirjoitat tai pidät puheen, määrittele selkeää. Sitten tässä pitääkin nyt ruveta oikein tätä ihan oikeasti lukea tätä tekstiä, että osaa vastata näin. Ota tavoite tuohon ja niin edespäin. Nyt ei käydä sen tarkemmin tätä läpi, tätä tehtävää.
Eli nuo kohdat pitäisi löytää tuolta tekstistä lukemalla. Ja sitten kun painaa tarkista, niin tietenkin näkyy, että montako meni oikein. Ja sitten vielä se viimeinen tehtävä, mikä tehtiin, niin tänne alas oli tämmöinen raahaustehtävä. Ja raahaa sanat oikeisiin laatikoihin. Täällä oikealla näkyy tosiaan nämä, että mikä kohta menee minnekin. Ja tossakin pitäisi lukea tuo teksti ekana, mutta nyt mennään kokeillaan tämmöisellä arvausleikillä, että miten tämä menee. Täältä raahataan laatikoita, mikä musta tuntuu meiningillä nyt menisi tänne. Mutta tässä nähdään myös sitten se, että jos kurssin suorittaja laittaa mitä tahansa minnekin, näkyy, että miten se sitten kun tarkistaa, niin eihän ne kaikki aina mene näin oikein, että lukemalla tekstit osaa kyllä sitten vastata. Ja tosiaan kätevästi nämä kappaleet kannattaa olla sen pituisia, että ne jaksaa kerralla aina lukea, että ei liikaa informaatiota. Tämmöiset näppärät tehtävät tänne alle niin tukee oikein hyvin sitä oppimista. Seuraavalla videolla kokeillaan tuota AI-kuvageneraattoria, mitenkä pystytään generoimaan promptin avulla kuvan kuin kuvaan tänne kurssin tueksi. Esimerkiksi jos kansikuva haluaa jonkun erilaisen tehdä, tai artikkelikuvaan, tai sitten sinne kurssin runkoon niitä kuvia vielä muutella. Nähkäämme ensi videolla.